Moro taas kaikille. Mä oon siis hankkinut uuden mikin. Ja tää siis tuntuu aika tyhmältä. Tässä on siis alkuhöpinät vähän alkuun. Niin, tää kuulostaa aika tyhmältä, niin kun mä kuulen oman ääni aika tyhmältä, koska mä en kuule omaa ääntä, niin se kuulostaa niin korvissa aika semmoiset kauhealta, niin toivottavasti se ei sinne kauhea. Niin, eli mennään siis sooloon, koska... Ja tää on siis joulukalenteri nelonen. En tiedä miksi mä meinaan edes liity mihinkään joulukalenterijuttuihin, mutta... No se olisi niinku sama, että mä tekisin vaan 24 videota. Ja tulkaa siis ihmeessä torstaina striimiin, jos pystytte. Silloin on itsenäisyysstriimi. Ja silloin on myös season 7. Kun mulla on silloin vapaa, niin mä voin olla koko päivän YouTubessa. Nää menee, jos te kuulette tämmösiä ääniä, niin se on mun oma vika, koska mä heilutan tätä mikkiä. Ja toivottavasti mä vähän keskityn tähän puheeseenkin. Mä oon nyt vähän viime aikoina vähän leikallut näitä videoita silleen, että niinku, et siinä ei sitä turhaa alkua tai loppua, niin... Eli... Ja voitte ehdottaa sinne kommentteihin, että... Kenen kanssa mä voisin pelaa, koska jos ne haluu pelaa mukaan, niin ne voi tulla pelaa mukaan ja mä voin tehdä videoita siitä. Mä voin, jos te tykkäätte siitä ideasta, mitä mä voisin tehdä huomenna, niin te voitte vaikka laittaa kommentteihin, että tykkään ideasta, niin kuin kirjoittaa sinne. Niin kuin mä aion ehkä tehdä huomenna niin kuin top 5-top 10 skinikombo. Pikkakse on niin OP ase. Ja hauskas. Ja harmaa pistoli on OP. Ja edetkää mut Fortis, jos haluatte pelaa munkaan. Ja mä varmaan tarviin peliseuraa sitten season 7 alussa, koska... Et mä saan XP:tä, siin mä haluan salta levan. Mä en nyt oikeastaan. Mä katson teitä hyväksi. Mulla sit tos niinku aika. Et mä näen nyt, kun tää kauan tää video kestänyt. Niin, miksi mä kerron tämmösiä asioita? Niinku, tässä tulee sit varmaan vähän pidempi video, mitä mä oon ajatellut, koska... Niinku... Koska mä näen tosta timerit niinku nyt 3 minuuttia, vaikka se on varmaan joku 4 minuuttia tai jotain. Että se on vähän huono puoli. Ja... Te voitte ehdottaa jotain pelejä, mitä mä voisin pelata, jos mulla on ne pelit edes. Itelläni. Niin. Player portaakis, kun ei oo vielä ees matsku. Juhu, tiesin. Tää tiltti on mikä paras paikka läntetä. Tää kuulostaa sen asiassa striimissä. Jos te haluatte lisää gangbeastia, niin mä voin tehdä. Mut on vähän tyhmää pelaa sitä yksi. Että. Jos joku vois tulla mukaan pelaa tätä joskus. Mä oon sit laittanut item soppii vaan jonkun, niinku nyt on yksi, koska
Mä en saa vaan siitä pois, kattokaa vaikka. Ei saa pois. Ei saa pois. Ei saa pois. Jos tässä olisi jonkun ultimaattisen 20 tapan voiton, niin nais. Ei semmoista varmaan tule. Viime OP:kin matsi oli 11 tappoa mulla ja mä en edes voittanut sitä. Mä en ole oikeesti hyvä tekemään näitä videoita. Niinku oikeesti niinku pitää vaan puhua koko aika, koska muuten videosta tulisi teidän tylsä, kun olisi silleen vaan. Niinku just noin, että on hiljaa vaan. Mä en voi niinku leikata keskeltä videon, mä voin niinku laittaa videon alun ja videon loppuun siihen niinku, että. Ja laittakaa muuten kommentteihin, että pitäisikö mun laittaa intro, semmonen ihan perus Fortnite-intro, että Fortnite-teksti tulee, semmonen bussi siitä menee ja niin se. Sit siin luki se jälkeen Rixaraxbox, mut mä voisin laittaa sen Rixaraxbox-teksti jutun kyllä pois siitä, että siinä olisi vaan se bussi ja mä hyppään sieltä ja. Tai tiedätte varmaan sen trailerin Fortnite silloin, kun se tuli. Ja mä, jos te tykkäätte tämmöisestä ideasta myös, niinku että jotain vaikka 5-10 niinku tippiä, että miten tehdä paremmaksi, jos te ootte joku aloittelija tai joku, niin mä voin tehdä semmosenkin videon, jos te haluatte. Ja kaikki nämä videot, mitkä on nyt tulossa tubeen, niin on semmosia, niinku semmosia, niinku joulukalenteri. Joulukalentereita vaan. Mä en oikeesti yhtään keskity pelaamiseen, mä vaan keskityn tähän puhumiseen. Sokeli. Nyt seuraava matsi. Mä vedän ihan vaan silleen. Ja seuraava matsin jälkeen mä lopetan tämän videon, koska siitä tuli liian pitkä niinku aika 10 minuuttia, mistä mä en ollut mainoksia, kun mä en edes saa mainoksia. Koska 10 minuutit videot olis. Tää olis kiva saada, mutta enpä saa. Mutta tää on hauska. Mulla olis mieli vaan tehdä tää lokkeri uudestaan, mut en voi tehdä, koska luukku kakkonen olis muuten niinku, et mä en ois tehnyt sitä. Ja mä tuun varmaan niinku joku 20, 21 luku, 22 luku, 23 luku ja 24 luku silleen, kun vaan heittämään tänne tubeen joskus 19 päivänä. Koska mä en oo täällä kotona niitä päiviä. Kai ehkä, en tiedä. Niin ne tulee sit ajoissa. Kuole. Mikä tää ääni on? Onko se me. Onks toi. Toi lumipilvi on vähän niinku isontunut. Ja se on niinku tommonen. Näkyy noin jäälautat ja kaikki. Tai ei toi pilvi vaan toi niinku tossa vedessä vaan silleen. Koska toi on niinku sumu, koska mä oon päässyt niinku tuonne rakentamalla tai niin. Nyt se ääni taas. Ja se taas lähti. Mun niinku, toi niinku maassa, tai se on tuolla vedessä niinku silleen, semmonen niinku vaan siinä päällä ja niinku liikkuu sieltä tai kelluu siellä ja tulee vaan eteenpäin. Joudun kuolemaan nyt heti. Tappoon tyypi. Hehehe. Olipas hauskaa vitsi.
Mun lempiase, ihan huono ase, Tällä niinku pitäis vielä monta asiaa tehdä ja kello on joku 9. Leikata videota. No ei sit tuu edes mitään. Ei mun edes tarvitse yli leikata videota. Ja nyt mä lähden varmaan niinku leikkaamaan nyt tätä videota. Ja tää on yli 10 minuuttia pitkä, eli... Hyvä. Ihan huono asia. Ihan pitkä video. Mä leikkaamaan tätä tosi sopiviksi. Ja sit jos pitäis leikata. Ja sit mä keksin kaikki nimet ja kaikki hauskat ja lopetan videon. Mut se olisi moro.